Meillä on muutamia pisteitä. Aloitetaanko tästä lähimmästä ja paikoista? Eli aurinkopiste, siellä on Petruskurppa ja sitten Juha Ojanperä. Ilmeisesti tässä edessä, ja jos tulee kuuroa, niin putket siirretään tästä tuohon katokseen. Mutta tässä aurinkoputkien esittely, aurinkohavaintojen esittelyä tässä parankoisessa oven piettämissä. Haluatteko sanoa muutamalla sanalla, mitä on tarjolla? Siellä on tuossa, no, mulla on toi tällainen taalytkaupunkutki, mitä mä tuosta ostin kesällä 2020, ja ehkä se restauroista kesä 2020 aikana. Ja siellä on kaksi kaupain tehnyt aurinkopilkkuhavaintoja ihan visuaalisesti. Siellä on tosiaan pientä grafiikkaa siis aurinkohavainnoista, ja sitten on tuo itse putki on tuolla nähtävänä, ja miten teidän aurinkoihin? Pienellä tuurilla ehkä saatte tätä katsottua. Yes. Sulla oli toinenkin piste, mutta otetaan se kohta. Haluatko sä Petrus sanoa jotain? Sulla on H-alfa-putkeja tai mitä? Osa pari, osa niin hän vaatii enemmän aurinkoa, osa toimii on tämmöisiäkin ratkaisuja, mitkä niin kuin pirviä läpi. Kyselkää ja jutelkaa. Sitten Juhalla oli toinen piste, oli ilmeisesti tuossa... Joo, se on tuossa aulassa, joo. Aulassa, joo, kerro lisää. Mikä siellä on tässä nyt tämän kesän aikana tuli tällainen inspiraatio tämmöiseen. Mä tein tämmöistä avaruusaiheista kierrätystaidetta, tai tämmöisiä avaruusaiheisia sisustustauluja, tai tämmöisiä. Ja joo. Siellä on semmoinen, aikanaan joskus ehkä 90-luvulla Ursan myymästä tämmöisestä tähtitaivasjulisteesta, on leikattu se tähtitaivas näkymä ja siitä mä tein semmoisen päivitettävän planeettataulun, josta näkee planeetat ja taivaankappaleet kaikki, missä kulkin on ja ne voi laittaa sinne. No sä voit kertoa lisää sitten kun sinne. Ja sitten on tällaisia Mars-aiheisia, semmoista vanhasta Mars-kalenterista tehtyjä semmoisia leikannut ne kuvat irti ja tehty semmoisia pieniä sisustustauluja Mars-aiheisia. Joo. Oliko se Lindalla sitten kans jotain? Lindalla ei nyt ollut. Ei ole. Mutta oli tarkoituskaan, että sä laitat sitten, mutta sitä voi kertoa niin myöhemmin tuonne pihlajaan näkyy, ne on siellä näytteillä, mutta tässä sä voit kertoa periaatteessa. Selvä. Sitten varmaan mennään seuraaviin. Eli siis tosiaan päärakennuksen sisä tuossa aulassa ja tässä piste. Sitten Esa Tuunasen Esa tuolla kertoo vähän dronien lennättämiseen ja niihin liittyvistä asioista. Tuossa koivurakennuksen keittiötilassa. Koivu on tuo ensimmäinen majoitusrakennus tuossa. Haluatko sä jotain sanoa? Muutama sana vaan, kerro sitten lisää paikan päälle. Mutta... Yleisesti pitää olla näitä dronelennätykset ja säätöjä ja vaatimuksia, joita pitää noudattaa. Ja sitten on joutunut syyttämään, niin yritän selvittää, että mitä on tuossa. Selvä. Sitten me mennäänkin varmaan, pihlajarakennus on tuolla kentän toisella päällä ja siitä tuolla vasemmassa päädyssä on sisäänkäynti. Eli tuossa on nyt levityksiä, ei tästä päädystä vaan tuolta taimasta päädystä tuolla, niin siellä on ensinnäkin sellaisilla askarteluhenkeen, missä Satu on. Joo, eli se oli, siinä oli semmoinen neuvotteluhuone keittiön vieressä, ja löydätte kyllä siihen. Kerro, mitä siellä tapahtuu. Eli siellä voi massapallottaa askarella oman eksoplaneettansa, ja otin myös mukaan joitakin vessapaperirullia pienen kassillisen, että siellä voi myös sitten askarella vaikka avaruusraketin tai mitä sitten haluaa. Joo. Mutta ihan aikuiset ja lapset, tervetuloa tekemään oma eksoplaneetta. Kyllä. Joo, ja sitten siinä vieressä on kolme pistettä varmaankin. Aloitetaan vaikka Hannusta. Siinä on niin kuin ovesta vasen. Tämä satupiste oli, niin kun mennään ovesta sisään ja käännetään oikealle, mutta siellä vasemmalla on semmoinen huone, jossa teillä on kolme hengen erilaisia asioita. Ja... Se on sen verran pieni, että kaikki eivät mahdu yhteen, että tulkaa sitten sopivissa ryhmissä. Ja siellä on tuo... Minulla spektroskooppi, ja koska täällä ei aurinko paista, niin turvaudutaan keinovaloon. Nähdään elohopean emissioviivoja. Sitten minä esittelen dipleitoskooppi-nimisen laitteen, ja mitä sillä tehdään. Tarvittaessa myös joku on kiinnostunut tämän radiometrin toimintaperiaatteesta. Sen historian niin kuin, on aika mielenkiintoinen, ja Aija kertoo niin kuin siitä halukkaille. Sitten siellä on askarrempaa eksoplaneettoja. Okei, mutta siellä pihlajassa on. Ja tarkoitushan siis on, täydenneuks, kun Hannu tuossa sanoi, että kaikki ei mahdu, niin tarkoitushan on, että kierrätte omaa tahtiin ja voi olla vaikka yhdellä pisteellä koko ajan tai sitten siirtyä. Katsokaa vähän, ettei tule ruuhkaa siellä. Sitten Jari on jossain. Kerro, siellä on Jarin piste. Siellä on
Hieno olisi Malle Herzelin putkesta ja siellä on vanha linssiputki. Ei kovin vanha, mutta vanhennettu. Ja sitten siellä on vanhoja kirjoja, vanhoja instrumentteja, vanhoja vitsejä. Okei, selvä. Enemmän siellä sitten. Oliko tota Kari jossain? Oli sulla oli jotain rompetta kans siinä? Magneettista materiaalia, mitä oltiin hiekkarannalta herätty tässä. Oltiin ensimmäisenä perjantai-aamusta aikaisin. Joo. Siellä. Ja sitten toinen satsi kerättiin tuosta pihalta. Ja niitä analysoitiin ja pyrkin löytää mikrometeoriitteja niistä hyvällä tuulta. Ja kyllä me muutama todennäköisesti saatiin ja hukattiin. Okei. No mut hei. Joo. Niistä enemmän. Selvä. Ja meillähän on hyvä projekti justaan niin vuosikappelin päätöksen Suomen 100-asteroidi. Ja siitä on olemassa kyllä Zenitissä hyvä loppuvetoartikkeli. Pääsee näkemään 5 vuotta ja 201. Kyllä, selvä. No joo, siinä kaikki pisteet ilmeisesti ei ainakaan mun tietoon enempiä. Eli kerrotaan vielä, eli se aurinkopiste tässä pärkennyksen edessä. Aulassa tuolla on Johan taidetta. Sitten tämä koivurakennus tuossa edessä. Siellä oli se drone-juttu. Ja sitten tuo pihlajan rakennuksen siinä kahdessa huoneessa. Voitte kierrellä ihan. Ja katsokaa vähän, tuolla ehkä tulee vähän ruuhkaa, niin katsoo sitten vähän sen mukaan. Mut mä kiertelen sitten, jos siellä nyt joku seuraa myöhemmin tallennetta tai lähetystä, niin mä kiertelen nyt sitten nämä pisteet ja annan esittäjien kertoa vähän enemmän asiasta siellä. Selvä, ei mitään toiminta käyntiin. Vähän tuo aurinko pilkistelee, mutta kuinka hyvin, niin se näkee sitten. No, täällä Petrus virittelee putkeen. Katsotaan, aurinko varmaan. No, mä en saa tänne striimiin sitä kuvaa todennäköisesti, mutta tarina varmaan tulee. Totta kai. Sä yritän saada tässä kaivat solarkoista. Täällä niinku valosensori, että se niinku auringon valo, minkä se näkee taivaan, mutta se haluaisi niinku nähdä semmoisen selkeän kiekon siellä. Joo. Se on pilvet ongelma. Se on vähän... Tulee kohta sininen läikkä tuolta ylhäältä. Mä voin vähän... Katsotaan, näkyykö tuonne. Tältä näyttää taivasta. Jotenkin pystyy huijaamaan, kun se alkuvaiheessa näkisi vaan sen kiekon ja lähtee seuraamaan, niin tänään se laittaisi tähän vielä niinku luukun. Sitten ei näe sensori niin sit, niin sekoile, jos se yhtäkkiä pilviin tulee. No, en tiennyt, että tämmöinenkin on olemassa. Tämä on tosi kätevä, sit, kun on täysin niin pilveiden paikka. Mutta on tosi hyvä toi seuranta, että se kyllä menee ihan lunt 50, ehkä lunt 60 minuuttia. Sitten se on lähinnä edes 3 minuuttia kiinni, vaan se sen kestää. Hetken aikaa se voidaan arvuutella, kun se lähtee. Joo, se voi olla, että tulee just sininen läikkä tuolla ja saattaa tulla se auringon kiekko. Tässä on just tämmöinen, että pystyy vähän sitten niitä säätämään. Tässä on vaikka isompi polttoväline. Eli aika lähellä. No, tämä on just esimerkki. Näkee tarpeeksi pilviä, niin sitten tämä jalusta niin kun menettää täysin malttisesti. Ei niinkään harrastaja. Joo. Sitten tosiaan toi toinenkin jalussa tuolla, se on just viimeinen kätevä, että se ei perustu valoon, vaan GPS ja vähän parempaa insinööriälyä. Sitten on tosiaan tämmöinenkin malli. Ei saa katsoa niin kuin auringon kiekkoa tosi tämän kanssa. Katsotaan oikeaan suuntaan, eli tähän suuntaan. Nyt tämän kanssa pystyy näkemään se tummin niin kuin absorption viivoin. Vastaavasti katsotaan ne Putin kanssa vähän eri lailla. Niin siellä on niin tumman punaisen lähellä, että on paksu tumma viiva. Se on sitä vetyalkan valoa, mitä katsotaan tämän kanssa. Se vähän johto täällä. Tähän näin. Sano sitä näitä aurinkoista tuolla suunnassa. Ei ihan. Pysytään jossain määrin tästä säätämään täältä. Ja hienosäätö varten tehtynä upit varsin hitaasti.
Ei se mitään. Mä voin virittää toi toinen jalusta, että on vähän käyttäjäystävällisempi pilvisen sää aikana. Katsotaan, mihin tää lähtee työtä. Seuraava kaupus. Selvittelemään, missä se aurinko olisi. Pystyy myös käyttämään tosi kätevästi kämmikön kanssa. Kauno esitteli heille hienosti. Tämä on siinä määrin hienostunut jalusta, kun tähän saa myös niin satelliittiseurana. Se on niin tietokanta satelliitteilla. Pystyy siitäkin ihmettelemään tämän kanssa. Aurinkovarinta on hirveän kätevä, kun jos on raavas mies, niin pystyy niin nappaamaan jalusta ja pitkän kerran ulos. Tosiaan kantaa aika niin massiivistakin kuormaa. Se kysyy kaunis, että missä on etelä. Se pitää varmistamaan sen, että se niin perinteisesti niin arvio ja sitä pystyy korjaamaan. Ja periaatteessa se niin etsii jonkun niin kohteen taivaalta, pitää se sen varmistamaan siirtelemään. Kyllä tämä on nämä kalibraatit parhaisin tarkentaa sitä, se tulee siihen tueksi. Tässä oli kaksi erilaista niin teknistä niin ratkaisua siihen vetyalppaan. On toi kvartsi, mikä on perustunut etäonin lämmittämiseen. Niin tässä on lunsti, mitä on perustunut painesäätö. Painesäädön avulla niin säädetään sitä etäonin paistamme. Tähän sanoo. Missä tuossa on se suoja? Tässä putkessa on useampi putke, mitä etelän on se etsimään. No sieltä on niissä. Joo, ja tästä paikassa on kaksi kappaletta. Niin se tekee sen, sen kantamaisen niin suorituksen. Siellä on se vetyalppa, mutta paljon muutakin joukossa. Niin loput suorattuneet on täällä estosuorattuneessa. Se blokkaa niin infrapunaa ja niin sanottu niin harmonisiin taajuuksiin, mitkä on tarpeettomia. Loput tapahtuu täällä se suoritus. Jos niin, niin perinteisesti aina aurinkosuorat on täällä edessä, niin se on vain niin kuin suojaa silmää. Joo, ja totta kai tämä osallistuu tästä siihen. Ei tule kaikki se infrapunaa ja kustavettuiset läpi. Ja mä katsoisin vaan, kun tuossa katsoin, siinä näy mitään suoraan, mutta joku menee katsomaan sieltä. Ei polta silmää. Siellä on kaikissa putkissa jossain kohtaa suorattimet. Tässä tapauksessa on semmoinen niin pikkuruinen niin blokkin filtteri rinnasta suorattinta. Se niin suojaa jos infrapunalta liiaset kolonnaa. Ja kaikissa näissä jotain oleellisiin suorituksiin. Lähinnä siinä tapauksessa, tuolla on pöydällä tuommoinen aurinkoprisma.
Tämä on niin lähinnä kuvaukseen tarkoitettu versio, mutta vastaavia on olemassa niin ihan visuaalikatselu. Niin aurinkoprismojen kanssa pitää olla hirveän tarkkailu. Nämähän niin laitetaan ihan tavalliseen linssiputkeen kiinni. Eikä tässä ole niin mitään suoraan täällä edessä. Kaikki se lämpö, mitä sieltä aurinkosta ja infrapunaa, niin se iskeytyy tänne niin prismaan. Ja sitten tämä niin suorattuu pois. Koska näistä osas niin malleista pystytään irrottamaan tämä kamerapää, niin tämä tulee kuitenkin vielä niin kuin noin 94% aurinkon lämmöstä ja valosta niin jää tänne. Mutta se muutama prosentti, mikä täältä tulee ulos, niin se on liian niin vaarallisen kirkasta. Näiden kanssa pitää olla tosi varovainen. Täällä on vielä sitten ND3-suoratin ja mahdollisesti vielä polarisaatiosuoratin, koska se kyllä aika kirkasta on. Että ei ole kertaakaan itselläni hihat palannut tässä harrastuksessa. Sitten kun on tämmöiset isommat putket kyseessä, niin sitten sieltä tulee sitä lämpöä tosi valtava määrä. Iso Heikkilän tähtipuolinen kokeili niin väisellä 15 senttiä tämmöistä niin aurinkoprismaa. Ja mietti just, niin mahtaako tämä niin prisma räjähtää. Niin kyllä se kestää. Olisi kyllä tosi kuuma myöskin. Se on ihan niin normaali, että sitten kun on ollut vaikka niin puoli tuntia siinä putkessa kiinni ja katsonut aurinkoa, niin näitä voi vähän aikaa koskeakaan. Mä oon ihan niin kuin tulikuumi. Mutta sen takia lukeekin varoituskuumat. Vähän niin kuin kahvitettavissa. Täytyy oikeasti lukea ja noudattaa näitä varoituksia. Se on vähän eri maailma kuitenkin, kun laittaa 300 millisen kameran pitkällä askeleella kalvossa. Juu. Vähän eri maailma. No näissä on se etuna, kun sitten niin kuin sitä optiikkaa tilaa, mikä on sellainen ns. Niin kuin edullinen kalvo, niin sitten se optiikka on parhaimmillaan ja näin saa tosi hyviä kuvia varmistuksia. Se on siinä se salli. Ja tässäkin on esimerkki, että tässä niin ollaan siellä kalsiumin aallonpituksilla. Ei vielä kapeakaistaisesti, mutta koska siinä käy sillä tavalla, että kun aallonpituus on kääntään verollinen erotuskyky. Ja sitten kun mennään niin lähemmäs sitä sinistä niin spektriosaa, niin jos vaan siinä salli, niin näkyy entis paremmin granulaationa ja aurinkokyky. Valitettavasti niin ongelma on siinä myös, että niin siinä pahenee, että tämmöinen lähemmäs ultravioletti, niin ei välttämättä ole keliana parhaimmin asiaan. Et vastaavasti huomaa, että katsotaan vetyalkas, niin aika usein niin kuin huonon sään aikaan on ihan kivat näkymät. Jos ollaan lähempänä tässä infrapunaa, päivä tai vaan niin kuin huono siinä, vaan tokkaisi pian, niin tämä siirtää putkia suojaa, kun alkaa vesi tulemaan. Tosiaan oli se spektroskooppi. No, täällä tullaan sitten Ojanperän Juhan pisteelle. Ihan jokainen selkeä päivä, joka on kyllä yritys on kirjana tehdä mahdollisimman usein jokaisen selkeänä päivänä mahdollisimman. Joo, tosiaan. Joo, eli niillä on jostain kasvukkuntia. Joo, sitten tosiaan toi tää on ykkönen, niin mä pelaan suussa, että tällainen muovirasia ja siitä sitten saa äskäneltua populaareja tämmöisen pikku boksin. Ja toihan on tosiaan sellainen, että nuo populaarit on jotain venäläistä standardia ja ne poikkeavat siitä länsimaista tuuma- ja varsikokoisesta. Ja se on sitten, siihen ei mennä normaalisti tuuma- ja varsikokoisesta tai menee, mutta ne ei ole ilmattisesti kiinni. Mutta nämä omilla se onnistuu ja nämä on okulaarissa tosiaan käyttäen. Ja sitten niitä haettu, jos tuossa on toi, että tässä on tämä itse instrumentti, että tämä on ykkönen. Tämä on tosiaan vuonna 96. Tämä on valmistettu ja sieltä löytyy tosiaan toi tommonen tanssa, mistä tanssi käy pohjoista. Ja tosiaan aurinkosuorinen ja astikolan kalvoa. Ja tää on kierrätysmateriaaleja tämäkin. Joo, tämähän on jossain meidän nettivideossa ollutkin tämän putken historiaa enemmän, mutta tietysti paikalla oli ja ei ole kaikki kattoneet niitä. Joo, tosiaan tämmöinen tosiaan tämä ja tarkoitus olisi niin pitkään kuin mahdollista, niin seurata tänäkin vuonna taas aurinkoprismoja. Ja olisi se hieno jossain koko syksyn 25
loppuun asti seurattu, se olisi hienoa. Joo, semmoista. Semmoista tässä tosiaan. Joo, katsotaan tässä vähän yksityiskohtia. Tosiaan sieltä netistä löytyy tosiaan Juhan esitelmä laajemmin tästä putkerestauroinnista, että ne, jotka netistä katsoo myöhemmin, niin voi myöskin etsiä sieltä samalta kanavalta tuota taloyksiputken kunnostus. Mutta Juha saa jatkaa tässä puheenvuoroa. Katsotaan, mitä sieltä tulee, mutta mennäänkö me sitten katsomaan noita sun... Joo, kyllä varmaan. Joo, täällä on sitten täältä tosiaan vähän niin kuin tämän kesän projekti. Tämä oli viime kesän projekti, niin tämä kesän projekti on tässä. Eli tässä on tosiaan, tuli sellainen idea, kun mulla oli ollut tosiaan tämä Ursasta, josta 90-luvulta ostettu tällainen Ursan myymä tähtikartta juliste, joka oli ollut mulla pitkään ruuattuna varastossa ja sille ei ollut oikein hyvää paikkaa ja tapaa laittaa sitä esille. Niin sitten tuli tällainen idea semmoisesta, niin kuin olisi kiva, että jos olisi sellainen päivitettävä tällainen niin kuin taivastaulu tai tämmöinen, mitä pystyisi visualisoimaan, missä eri taivakappaleet juontivat. Ja sitten tuli idea, että mä tein tästä tämmöisen taivastaulun. Ja siitä sitten tuli tämä idea ja olin Klaas Uussonilla ja ostin sieltä vähän kaikkea tavaraa ja siellä tuli vastaan tällainen ammattiliikitaulu. Ja ajattelin ihan riskillä ostaa, että josko se sattuisi mahtumaan tähän. Ja sehän sopi kun tehty. Se on niin tehty sitä varten suoraan kehittää sille. Ja tosiaan ostin magneetteja. Nämä on ihan magneetteilla kiinni tuossa noin. Ja sitten tällaisia, ne on nyt toistaiseksi tuollaisia pieniä paperimuistilappuja, tuollaisia, missä on nuo planeetat noin, mutta ideana on jalostaa tätä vielä pitemmälle siten, että ostaa sellaisia pieniä magneetteja, koska massapalloista askartelen planeetat sitten tänne, ja sitten on helppo siirtää, kun ne on magneetteja. Eli siitä oli tosiaan tuollainen, tuossa on yksi idea, vaikka jossain tähtitornissakin voi olla tuollainen kiva, missä voi esitellä yhtenä yhdellä virkkoa näkee, missä taivaan kappaleet on. Ja sitten toinen idea, joka oli tosiaan, minulla on tuollainen vanha Mars-aiheinen kalenteri vuodelta 2013, ja se oli jo minun paperin keräyksen, kun ei ole löytynyt muuta käyttöä tai paikkaa. Sitten tuli idea, mistä kalenterissa oli tästä kuvista saisi kivoja tällaisia sivustustauluja. Sitten tosiaan valitsin sieltä kuusi niin esteettistä myöhtäviltä, jotka voisivat toimia tämmöisen sivustustauluina kivasti. Ja Klaas Uusson, jota kehykset ja vaspikset ja sitten vaan leikkasin paperileikkurille ne kuvat ja laitoin kehyksiin. Ja sitten siellä jokaisessa oli myöskin se kyseisen pinnanmuodon nimi, joka siellä on, niin siitäkin leikkasin toi ja laitoin tuohon noin, että se näkyy tuossa toi pinnanmuoto, missä on kyseessä. Varmasti joku valo tai voimakkaasti tuota. No niin. Näin. Saat olla joku, joo. Mä yritän päästää pääni, ettei tuo lamppu heistä. Vähän heijastumia tulee, mutta joo. Ei voi mitään. No joo, tuossa oli tosiaan tuo. Joo, että siihen joo. Esimerkiksi valikoitu tuonne Ares Vallis. Tuommoisia, että siinä on yksi idea tosiaan laittaa vaikka vanha kalenteri uusia käyttöön. Joo, tuossa... Virtasen Paula linjalta kommentoi tuosta tähtikartasta mahtava idea havainnollinen ja vielä ilman digitekniikkaa. Joo, kyllä. Joo, kiitos. Yes. Keno. Jep. Katsotaan, tuleeko lisää. Mä lähden tästä sitten eteenpäin katsomaan noita muita pisteitä, mitä siellä tapahtuu. Ja nyt me siirrytään tuonne Koivutalolle ja siellä käydään katsomassa, mitä tuo Esa Tuunonen kertoo noista drooneista ja niiden lennättämisestä. Samalla näette vähän, että minkälaista seutua tämä on täällä. Ja nyt tullaan tänne keittotilaan. Me kierränkin tuolta takaa, että mä pääsen sinne. No niin. Mm-hmm.
Ja tosiaan kun sinne kuukausi on aikaa suorittaa sitä testiä, että voi monta kertaa yrittää uudestaan, että jos ensimmäisellä kerralla menee läpi, niin se on ihan hyödyllinen tehdä tuolla samalla rekisteröityssä. Silloin tarvii lisämaksuja. En tiedä sitä, että jos odottaa sen kuukauden yli, että sitten maksaa sitä testin suorittamisesta. Jos joka tapauksessa on helppo siinä samalla kuukauden rekisteröity, niin tehdään niin. Se tosiaan, niin no, se on just sitä A2-testiä, jos haluaa suorittaa tosiaan, niin sitä en ole oltava suoritettu, mutta A1-A3-testi. Sitä ei voi suoraan lähteä sitä A2-testiä suorittamaan, jos sitä haluaa. Niin. No, voisi lähteä tosiaan siihen Roneen, no kaikki yleisin malli on just tosiaan niin tämä nelikopteri, tai se, no se on multikopteri on se pääalue, että niitä voi olla uusikin niin rottoria näitä. Samaa kummatkin ne RPAS-luokkaa luokitella, niin mitä oli perinteisesti nämä niin radioittavat lennokit, mitkä niin lentää lentokoneen lailla, että siitä luo sen nosteen ja moottori vaan vie eteenpäin. Niin, et samoilla säännöillä niin nykyisille niitä näitä monikopterita kiettejä. Mutta tosiaan siinä on tietenkin se ero, että ne perinteiset lennokin mallit, niin niissä jos se virta loppuu, niin se kuitenkin jollain lailla liittää sen alas. Että näissä jos loppuu virta, niin se liittää suunnilleen, kun se tiiliski viettää. Et silloin painaisi olla paksu lumihanki alla. Se on muutaman gramman alle 900 grammaa. Et tosiaan näissä, tietenkin näissä, nämä kun roottoreilla on ollut jatkuvasti ja nostetta, niin siinä tarvitaan aika paljon roottoreilta tehoa siihen, niin että virtaa kuluu, niin näissä on niin se akku, niin litiumkemia ohjautunut, yleensä se on litiumpolymeri akku, niin se on monesti aika iso. Suurimman osan rungosta vielä tosiaan. No myös tosiaan kun litium pohjaisia, niin jos haluaa niin turvallisuuden kannalta tietenkin, niin yleisesti, että aina kannattaa niin tehdä, laskea sillä lennätysaikaa, että siinä vaiheessa 30% olisi akusta jäljellä, niin silloin olisi drone niin koskettamassa maata, että jos siinä tuleekin lennonaikana joku, että tulee vähän viivästyy tai muuta tai pientä, jota yllättäen niin kuulta tulee vähän, että hei niin nopeasti päästetään siellä lähtöpaikkaa takaisin, niin kannattaa jättää sitä varaa sinne aina. Eli nimenomaan, että akku ei ole puoli täysin, vaan puoli tyhjä. Silloin pitäisi olla jo tulossa niin lähtöpaikkaa kohti tai niin lähettyvillä. Siinä on sekin, että jos kun jättää sen 30% sinne sun akkuun niin jäljelle sitä varausta, niin se on myös turvallinen siihen, että silloin voi jättää sen akun niin unohtaa säilytykset. Koska jos se akun päästä lentää ihan täysin tyhjäksi, silloin jättää sen akun sinne komeroon latautumaan pitkässä aikaa, niin se niin akku varjoituu siinä aika nopeasti ja sen jälkeen se kapasiteetti heikkenee siinä. Pahimmillaan se tosiaan niitä sillä lailla, että droneja saadaan hajoamaan sitten, että lähdetään heikkokuntoisella akulla lennettämään sitten, että näyttää, että siinä on jonkun verran varmasti, sitten mennään kauemmaksi ja sitten kun se tulee se akun kuntorajaa vastaan, niin se yhtäkkiä jännite romahtaa ja virrat katoaa ja drone tulee alas. Tai sitten menee pakkolaskeutumistoimintoon päälle ja se laskeutuu johonkin järveen tai muuhun ystävän paikkaan. Ja tosiaan se on niin. No se tietenkin tarvittavasta lentoajasta riippuu sitten, että kun siitä, että voi täyteen, no virallisissa ohjeissa aina sanotaan, että pitäisi ladata aina akku täyteen ja sen lennonkin jälkeen, niin se on niin litiumkemia akkuille, se on todella huono asia, että jos se ladataan täyteen ja sitten lentää täyteen seisomaan täysvaran lyhyakusta pois, niin litiumkemia akkuille se täysvaraus kuluttaa sitä jatkuvasti ja tarkkuu, mitä pitempään se on siinä täydessä latauksessa. Eli jos haluaa niin akun keston maksimoida siitä, että kuinka pitkään sinne voi lennättää sitä samalla tavalla, niin kun pitää hankkia uusi akku, niin kannattaa semmoinen 800 mm vataa. Silloin karkeasti niin tuplaantuu akun elinikä niin siinä, kuinka paljon siihen voi ladata energiaa ja ottaa ulos sitä energiaa per tietty kulmien tai siis kapasiteetin menetys. Se on niin harjoittelukäytössä, että jos silloin on pakko maksimoida lentoaikaa, niin silloin kannattaa aloittaa sitä. Se myös auttaa kännykänkin akun kestävyyden suhteen, ja kännykän apu ei loppuun innokas, kun sitä noudattaa. Jos ammatikseni niin jatkaa, niin se on tietenkin eri asia, silloin hän akut on niin sanottu kuluen ääntä. Silloin ei voi odottaa, niin kuin, tai kannata odottaa niitä, mutta on pitkään kestävää. Niin se on myös toinen, että se vaihtelee sitä dronen kokoluokasta riippuen se yksikkö huomioitava, että kuinka hyvin se kestää tuulta. Että tosiaan pienempiä kevyyksiä on yleensä alttiimpi tuulelle, että tuuli heittelee sitä niin kuin pienestäkin kevyempi kohde, niin se tietty tunnevoima niin potkaisee sitä enemmän sitä paikalla toiseen. Ja sitten myös se on niillä rajallinen, että kuinka vaassa tuulessa se pystyy pysyttelemään paikallaan. Että
kevimmät, niin 250 grammaa olemme, niin metin niille kovin kovassa tulossa tarkeita. Tämä on sitten järeä, että virallinen tunneraja on 12 metriä sekunnissa, mutta kyllä tuo varmaan 15 metriä sekunnissa kai ei niin kovin iso ongelma ole tolleen. Eli siis ei ihan pienessä tullessa ei tarvitse sitä huomioida. Että se tietenkin akkua kuluu silloin enemmän, jos se joutuu pysyttelemään niitä paikallaan tuulta vastaan. Ja niin on myös se turvatekijä siinä, että jos haluaa droneen säilyttää ehjänä, niin kannattaa se aina sen kohteeseen päin lentäminen ja se tehdä vastatuulle. Että silloin, jos se akku käykin vajaantumaan, niin myötätuulee tulee aina pienemmällä virrankulutuksella silloin droneen takaisin. Että se on just tosiaan, jos myötätuulee lennetään sillä lailla, että akkusta jäljellä 50%, niin silloin se erittäin epätodennäköistä, että sen droneen saa jäljellä olevalla akulla palaamaan siihen lähtöpisteeseen. Ja sitten se on tosiaan sen jälkeen droneja jossain kuussa rakennuksen katolla tai siellä järvessä, missä lienee. Ja toinen myös näitä turvatekijöitä on, että lähtöalustana niin siellä kannattaisi välttää, että siellä mitä ei, metallia ei kannata olla alla. Että silloin kun laittaa virrat päälle, siinä on näitä magneettinen, kun siinä on kaksi näitä suunnistuksia, mitä se automatiikka käyttää, niin magneettinen kompassi ja sitten ne inertiayksikkö. Niin se käyttää sitä magneettikompassia ja silloin sen inertiayksikön pohjoisen suunnan kalibrointi, silloin kun droneella laitetaan virrat päälle. Eli jos siinä on joku iso rautainen kappale, mikä niin kun muuttaa magneettikenttää paikallisesti, niin se kalibroituu se väärä asento, se inertiayksikön pohjoinen. Ja sitten jos drone nostetaan ilmaa sitä, ja sitten se magneettinen häiriö häviää, ja magneettikompassi kääntyy maan magneettikentän suuntaiseksi, niin silloin siellä on ristiriita se magneettikompassi ja inertiakompassi yksikön pohjoisen suunnan välillä, ja silloin se drone saattaa, automatiikka saattaa niin karata homman täysin lapasesta, ja se drone lentää karkkuun. Se on niin yksi, millä niitä droneja saadaan häviämään. Että tosiaan lähtöalustana ei kannata käyttää metallia ja silloin kun laittaa droneen virran päälle ja ennen kuin nousee ilmaan, niin pitää odottaa sitä, että se saa sen sijainnin tallennettua tai lukittua. Tosiaan, no täällä se ei niin ole ongelma, että itärajalle se voi haitata, että se Venäjällä ei sitten GPS-häirintä, mutta ne droneet kyllä käyttää useampaa sijaintipaikkuusjärjestelmää. Niin. Ja tosiaan siinä sekin, että se, ja myös silloin kun se on saanut sen paikannuksen haettua se drone, niin ennen kuin lähtee lennättämään, niin katsoo sitä joko kännykän näytöltä tai pöytäkin omalta näytöltä, niin katsoo sinne, että se on niin kuin drone on asettunut se suunta oikeaan päin siinä kartalla. Että jos se on drone niin kuin lokka on niin kuin pohjoiseen päin, niin se kartalla ei olekaan jonnekin etelään päin se. Että silloin todennäköisesti seuraa ongelmia sitten, jos lähtee lentoon. Ne on niin kuin, kuten Ilmailuvitsistä sanotaan, että niin siitä voisi mukana tähän droneen liittyen, että opit toisten virheitä, drone se ei selviä elossa niistä kaikista. Näissä kameraalisissa droneissa sieltä myös yleensä tulee joko kännykän näytölle tai paukkuohjelman omaa näyttöön, niin tosiaan se videolinkillä siellä jatkuvasti kuvaa sitä, mutta se on niin on se, että myös lennätysmäärä pitää olla niin suoran näköyhteys siihen droneen ja sen ympäristöön, että pystyy näkemään sen, että siellä on mitään muita lentäviä laitteita tulossa, toisia droneja esimerkiksi, ja tietenkin kaikki miehitetty ilmailuun etusijalle, että silloin jos siellä on joku helikopteri tai lentokone ympäristössä, niin silloin pitää heti ottaa huomioon sitä ja tarvittaessa tuoda droneen alas. Mä tästä taidan siirtyä seuraavaan paikkaan. Lähdetään katsomaan, mitä siellä pihlajarakennuksessa on tarjolla. Sain tuosta hiukan, ehkä Esa oli kertonut jotain niistä määräyksistä, ne jäi sitten ehkä tuossa mainitsematta, mutta ehkä mä voin vielä palata tuonne. Eli tuolla on pihlajarakennus meillä käytettävissä, tämmöinen huoltorakennus. Mennään katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Lähestytään tuota noita viimeisiä pisteitä täällä. Katsotaan, mitä täältä oven takaa löytyy. Käydään ensin katsomassa, onko siellä askartelupisteellä tapahtumassa jotain. Täällä näprätään tuota. Täällä on kaikkea. Onko täällä jo tehty ja saatu aikaiseksi? Ja tuli yksi uusi. Ja niin. Ja tuolla vissiin syntyy lisää tuolla pöydän toisessa päässä. Joo. Pari lasta ja näkyy yksi.
Joo. Sanna oli tässä. Joo, kyllä. Jees. Täällä syntyy. Siellä on syntynyt raketti. Ei lennä oikein. Joo. Lähdetäänpäs katsomaan, mitä täällä toisessa huoneessa tapahtuu. Joo. Minä vasta tuonne Annon pisteelle, mitä siellä tapahtuu. Anna voisi varmaan vähän kertoa, mitä siinä on tarjolla. Tässä on syöteenäpysky tehty. Pieni niin kuin temmolaite, spektroskooppi, että katson tästä, pystyy niin kuin näkemään sininen. Joo, mä en pysty täällä nyt näyttää tälle nettiyleisölle, mitä sieltä näkyy, mutta voitte yrittää mieltää jotain. Mä en ehkä rupea tätä, se on niin vaikea se kameran kohdistaminen tuossa. Se on ihanaa, kun missä tahansa kaukoputkessa, niin voi olla aika vaikeaa. Mä en tiedä, kumpa kamera se nyt käyttää. Mutta tässä on sitten ihan oikea laite. Joo, täältä tulee. En saa, todennäköisesti ei tule. Kyllä itse asiassa tänne tulee ihan lähetykseen. Eli loisteputkista syntyy noita spektri, niin kuin hajottaa noin. Siellä on noita taajuuksia muutama. Ja elohopean niin kuin keskeiset viime. Selvä. Mä näytän vielä, että mikä se oli. Se ihan tuommoisessa diakehyksessä olevat tuommoinen. Joo, kyllä. Aivan. Kyllä. Harri. Tässä on sitten ihan kunnon spektroskooppi. Joo. Mikä spektri meillä on? Energiasäästölamppu. Okei. Okay. Jos olisi ollut sata varma, että aurinko paistaa, niin olisi tiedä pihalla. Siellä vähän vaihtelee, että siellä välillä paistaa, välillä ei. Se vaatii tukevan pyydän, että ei usko, mutta paikka ei voi paistaa. Sarjastuoli. Ja tuolla on toi itse asiassa toi lamppu. Mä en ole ihan varma, saisinko mä tuon näkyviin, mutta voin mä yrittää mä pitäisi asettaa tuo kamera sinne. Toi oli helpompi toi diakehyksessä oleva halpa systeemi, mutta mä katson juuri tämän, mitä se menee. Saanko mä se kamera? Katoppa, kyllä sieltä jotain. Tulee. Ei kovin hyvin ja tarkasti. Varmaan tuli ihan hyvin näkyvi. Kyllä siellä itse asiassa aika hyvin. Jees. Se on Hannu vielä jotain muuta, jota se et ole äsken kertonut. Tuossa on tip-leitoskoopin niin periaate, mutta sitä ei voi mitenkään helposti kameralla. Joo. Tässä havainnollista, että joo, seuraavana vuonna esitelmänä ihan laitepäivä tai kymmenos tai joku muu. Selvä. Joo, mutta kyllä tuolta tuli ihan, varmaan saitte sieltä linjaltakin jonkunlaisen tuosta, ei niin hirveän tarkkaan, mutta sitten täällä on Jarin pisteessä kaiken näköistä nähtävää. Siellä on vanhoja laitteita, siinä on hetkinen, siinä on toi sekstanttikko siinä on. Ja voit jotain kertoa tästä? No joo, siinä on vanha sekstantti, jota mä olen sanonut, että jos on 100 tonnia, se on maakkeus, aurinkomalli. Se on uuden. Se tekee kuva näitä kolmikkoja. Joo, sinne on laitettu auringon noita porkauksiakin. Ja se tekee 4 kuukautta. Joo. Siellä on pilkkojakin ja maa pyörii. No on nyt suhteessa, että maa pyörii. Joo, ne on niin kuin se pyörimis. Noi pyörähdysnopeudet on suhteessa. Joo, kyllä. Siellä on mikroskooppi, jossa on näytteen. Joo, katso vielä. Joo. Täällä on sitten toi Herschel. Se on 1/40. Joo. Se on scratch building, eli se on tehty mitään kaapeista löydy.
vanhaa tavaraa. Laihiankarjalta vähän hienompaa kuntoa. Joo. Tämä on hieno vempa, että tämä pie malli tuota. Yritän täältä teille netissä näyttää yksityiskohtia. Jees. Tämmönen. Siellä on kaikki nuo taljat ja muutkin tuolla ylhäällä. Mitä niitä oli siellä? Viljamin systeemi oli tehty. Joo. Karolain pienemmässä mäkissä oli moottorimiestä. Tämä isommassa mäkissä oli Karolain pienemmässä moottorimies. Toinen koppi tuolla alhaalla. Tuolla se uskaltaisi jättää kotipihallekin vaatimatta, kun kahdeksan pelliä sanoo Paula tuolla tytiältä. Ja tässä on sitten... Niin liittyy tähän putkeen sitten täällä tämä. Joo, on vähän tuunattuna tuota. Että sehän on, eikö se ole valkoinen muoviputki vai pentiputki? Joo, joo. Niin se oli musta putki se alkuperäinen. Joo, kyllä. Joo, eli tosta lähdetty kehittää. Ehkä vähän, katon, saaks me, pikkasen kiiltelee tuo valo tuolta. Eli tuommoisesta putkesta on lähdetty sitten tekemään tämmöistä. Näytä vähän näitä yksityiskohtia täältä. Ja siellä on observaattori. Tämä kuva minua itse, mä koitan vaan jokkuun. Joo, kyllä, kyllä. Yes. Ja täällä on ihan linssisuojuksetkin ja kaikki tämmöisenä systeeminä. No niin, siellä on tyhjä. Pimeitä näyttää, ei paljon näy mitään tuolta sinne linjalle, mutta joo, mutta se on täällä ihan, täällä on ihan siis Jari Vääntää tuossa, sillä on ihan toi kahva, jolla... Joo, kyllä. Selvä. Sitten täällä on... Joo, täällä on Karin piste sitten tuota. Täällä on kaiken näköistä tutkittavaa. Siellä on löydetty, siellä on sitä magneettista materiaalia, mistä oli puhe siellä ja suurennus. Näkisiköhän se, katsotaan mitä se tulee toi. Tota, siellä on, sieltä. Joo. Joo. Vaikka on noin pieteys. Joo. Ei ihan. No katoppas, nyt tuli digiskoopin tarkennus siitä. Joo, sitten. Joo, eli mikrometeerittejä. Ehdokkaita mikrometeerittejä, siellä ne on tuolla mikroskoopin alla. Ja... joo, joo. Kyllä, kyllä. Eli sieltä pitäisi sitten etsiä taas niitä pallukoita tällä. Tämä ei varmaan digiskoppaamiseen onnistu, kun se on, luulen, että se ei onnistu. Onnistu sieltä, ei varmaan saa. Katoppa, ei. Pikkasen hankala on saada kameraa kohdalle, ei ehkä jää skarppaan. No mä tämän pois, niin se on vähän semmoista sekavan näköistä siellä, mutta kyllä, kyllä. Tässä on nyt kierretty, oliko tuolla vielä, aina tuolla on kirpputorin pöytä, mä voin sitäkin näyttää, vaikka se liittyy tähän pasariin, niin näette mitä kaikkea on myynnissä. Siellä on kaiken näköistä tarviketta tuota, kauppa käy toivon mukaan täällä. Täällä on vähän hälyisiä taustahäly, kun tässä on nyt 3 pistettä ja taikuu paljon, mutta tämä vielä tuonne ulos ja tota, tuolla tietysti voisi tuolla dronehommissa vielä käydä katsoa, jos sillä oli sillä niistä lennätysmääräyksistä. Mutta siellä oli aika paljon porukkaa ja tulin kesken sitä Esan puhetta siihen. Voisin mä vielä käydä sitten siellä ja katsotaan vielä, onko täällä Esalla jotain lisäkerrottavaa.
Tullaan takaisin tänne koivuun ja sääntöjen mukaan, niin siinä vielä ensi vuoden loppu jatkuu, että tällä näkyy. Ja jos tiedä vaikka jatkuu, joko nyt taas lisää aikaa yhdellä viikolla sitten, että eläkestä minulle valmistunut, että ei luo. Muuta. Sulla näköinen tuossa nyt päällä toi. Voi tuolta näyttää tuota. Kävin jo tässä, mutta otetaan vielä pikkasen lisää tuonne linjalle tuota. Eli tuossa nyt sitten se kuvailee tätä lähiseutua tässä, tätä meidän pöytähommaa. Vähän Esa tuossa zoomailee ja siirtelee ohjaakameraa. Joo, hyvä. Ilmeisesti tässä nyt niitä pääräyksiä tuli jo käytyä läpi ja silleen. Mutta toivottavasti tästäkin nyt. Mä vielä palaan tuonne päärakennukselle ja sitten katsoisi vielä, mitä siinä aurinkopisteellä tapahtuu. Ja vielä katsomassa. Siellä on varmaan siirretty katoksen alle pikkasen vihvoa vettä. Eli vaihtelevat säät on meillä täällä ollut. Tähän tulee jokko, mitä yhdistetään se paineilman generaattori. Ja se on tosi tarkkaan niin säätämään, että mitä paine siellä on. Jos haluaa tarkastella niin tapahtumia, niin kuin vety alkaa siivissä, kuten Kellermanin pommit, ei näy oikeastaan kovinkaan hyvin niin vety alkaan keskikaistolla, vaan näkyy siellä siivissä hyviä. Kaikkea muille tämmöisiä erikoisuuksia. Ei, että vietetään kyllä paine säädetään. Mutta sitten voidaan miettiä, kuka se minusta tarvii, että mikä se kysyntä tarjonta, niin se on se valintavaikutus. Toinen esimerkki on Hinode. Hinode on semmoinen, että jos on ekvatorajan jalusta, niin kun saattaa vaikeuksia löytää niin pohjana päivässä aikaa, jos se on kiinteä ratkaisu, niin se on niin kumoaa sen ongelman. Hinode on semmoinen, että se on valosensori, ja sitten se lähettää niin ekvatorajan jalusta niin käskyjä, että menet tuonne suuntaan, menet tänne suuntaan, tekee sen automaattisesti. Nyt parikin pystyy pitkiä animaatioita niin kuvaamaan niin kuin, ja se on siimainen rakennettu, että se ei hirveästi täysin sekoa. Se piirtää sellaista niin logikäyriä, jossa käyttää tietosmeilla, että se tykkää siitä. Pystyy niin kuin, päättämään, kuinka aggressiivisesti se niin kuin, korjaa sitä ei alusta. Niin sitäkin voi huomioida. Joo, se on niin kuin autopuineri. Joo, joo. Et siinäkin näkyy jos hinnassa, että ei joka siinä mä tavallaan tajun sen, toinen on periaatteessa. No siellä on kasvoa vaan se yksi valmistaja. Niin. Jos näitä olisi vähän niin kuin useammin harrastaa, niin sitten voidaan miettiä, että niin kuin kuinka paljon tämä itse putki maksaa jalustoja, niin sittenhän saataisiin aika pieni investointi. Mutta näissä on se etuna, joka pitää hyvin ja tuo tapahtuu niin hyvin vakaattua, niin tämä on ihan elinikäinen ilo. Ja lapsillekin voi testata näin tätä riittäin laadukas. Mikä se arjuta loput? Jees. Nyt mä siirryn täältä vielä tänne ja lopettelen sitten lähetystä täältä. Mutta täällä tältä erää laitan tämän ainakin sulkuun tästä tämän mun videon. Ja toivottavasti tästä tuli ihan hyvää matskua sinne päin.